mulla on niinku elämässä yksi unelma, se on vaan yleisesti niinku päästä avaruuteen jollain tavalla. Mä toivon, että niinku, totta kai olisi siisti, jos se olisi työn kautta, mutta realistisesti niinku chanssit semi-pieniä. Tänään puhutaan datasta ja siitä, miten informaatiovirran käsittely rakentaa meidän tulevaisuutta. Mulla on vieraana informaatioteknologian opiskelija ja tuleva diplomi-insinööri Juho Arjanne. Tervetuloa, Juho. Kiitos. Sä opiskelet Aalto-yliopistossa toista vuotta informaatioteknologiaa. Avaisitko vähän tätä käsitettä, mitä se informaatioteknologia oikeastaan tarkoittaa? Joo, tosiaan informaatioteknologia on tälleen niin kuin opiskeluaineena ehkä vähän epäintuitiivinen lähteä selittämään. Eli normaalisti kun ihmiset miettii informaatioteknologiaa, sieltä saattaa tulla sellainen perus IT-homma, joku oman työpaikan sellainen apudeski mieleen, mutta ainakin meillä täällä Aallossa niin informaatioteknologiassa me opiskellaan sitä, että miten informaatio siirtyy paikasta toiseen. Onko se sitten kaapelin välityksellä ykkösiä ja nollia vai onko se aaltojen välityksellä ilmassa laitteesta toiseen tai mistä vaan oikeastaan. Joo. Tämä on tosiaan tällainen 3+2 vuotta, aika perinteinen rakenne, koulutus. Valmistutaan ensin tekniikan kandidaatiksi ja sitten diplomi-insinööriksi. Aalto-yliopisto kertoo verkkosivuillaan näistä opinnoista muun muassa näin. Opinnot antavat ohjelmoinnista, matematiikasta sekä fysiikasta kiinnostuneille opiskelijoille loistavat valmiudet kehittyä tulevaisuuden asiantuntijoiksi bittejä ja reaalimaailmaa yhdistäville ajankohtaisille aloille. Mobiiliteknologian, terveysteknologian sovellusten ja internetin haasteet odottavat ratkaisijaansa. Miten sä päädyit, Juho, opiskelemaan informaatioteknologiaa? Joo, no tässä informaatioteknologiassa silloin mun omina hakuaikoina niin oli vielä se hauska juttu, että pystyi hakemaan vähän niin kuin 2 hakukohteeseen samaan aikaan. Eli silloin oli yksi hakukohde, jonka nimi oli automaatio- ja informaatioteknologia. Ja sitten ekan vuoden jälkeen päätettiin, että mennäänkö automaatio vai informaatio opiskelemaan. Ja oikeastaan niin kuin hain vähän siihen kohteeseen siinä mielessä, että ehkä mä automaatioon lähden niin kuin opiskelemaan tästä eteenpäin, mutta sitten kun ekan vuoden aikana oli niin kuin molempien aineiden nämä peruskurssit, niin alkoi tajua, että informaatio oli niin kuin kuitenkin enemmän sitä omaa haluamista ja ehkä myös vähän osaamistakin päin suuntautuva opiskeluala. Joo. Oliko sulla yhteishaussa muita niin kuin vaihtoehtoja sitten vai teisit sä lukiossa jo, että tämä on niin kuin jotain tällaista teknistä nytten? Lukion alussa mä olin melkein aika vahvasti sitä mieltä, että mä haluan mennä kauppikseen, mutta sen takia mä oikeastaan niin kuin lähdin myös kirjoittaa ja lukea näitä vähän niin kuin peruskauppisaineita, historiaa, yhteiskuntaoppia ja tällaista. Mutta jossain kohtaa lukion 2. alussa olisiko ollut, niin mä muistan, mä olin autossa mun isän kanssa ja mun isä puhui jotain siitä, kyseli just, että mihin sä meinasit hakea opiskelemaan. Mä sanoin, että joo, kauppis on varmaan ollut tuossa ekana mielessä. Ja sitten se sanoi mulle, että jaa, mun mielestä sä vaikutat siltä, että niinku, sä haluaisit johonkin niinku teknologia-alalle tai haluaisit diplomi-insinööriksi. Ja mä olin silleen, no joo, haha, kauppis tässä nyt kuitenkin oli mielessä ja tälleen. Se oli ehkä vähän niinku sellainen herättävä juttu, että mä en välttämättä ollut miettinyt tätä asiaa niinku super pitkälle kuitenkaan, että mihin mä oikeasti haluan mennä opiskelemaan. Että ehkä se kauppis oli vaan sellainen vähän niinku statusjuttu, mitä lähti siinä kohtaa hakemaan, mutta se vähän niin kuin tosiaan herätti mut siihen. Ja no sit mulla oli aina siellä fysiikka niin kuin sellaisena backup-planina lukion aikana. Ja backup-plan nyt sit periaatteessa toteutui ja ihan tyytyväinen siihen, että se toteutui. Joo. Ja tätä voi opiskella jo Aallon lisäksi joissakin AMKissa. Onko tällä nimellä yliopistossa tällaista tutkintoa muualla Suomessa? En ole varma, onko muualla Suomessa ihan suoraan informaatioteknologiaa. Saattaa löytyä jostain, mutta ei ole mikään sellainen ihan niin kuin superyleinen aihe. Sitten taas esimerkiksi just siitä toiselta puolelta niin automaatiotekniikkaa löytyy ihan jokaisesta yliopistosta, missä teknologiaa voi opiskella ja monesta AMKstakin, mutta informaatioteknologia vähän sellainen ei niin
yleinen aine, mitä lähdetään sitten opiskelemaan. Ja ehkä myös vähän sellainen jollain tavalla myös sellainen enemmän moderni aine. Joo. Mitä kaikkea teidän opiskelu sisältää? Se on itse asiassa tosi monipuolista, mitä meillä on. Eli no ihan perus tällaisia DI-juttuja, niin kuin matikkaa ja fysiikkaa tulee tässä niin kuin ekojen vuosien aikana totta kai luettua. Mutta sitten oikeastaan sisään tulee myös vähän kaikkea oikeastaan kaikilta eri DI periaatteessa niin kuin puolelta. Eli löytyy koodausta, löytyy ihan sellaista perusteellista fysiikkaakin, löytyy jonkin verran tilastotiedettä matikasta. Ja sitten löytyy myös sellaista vähän perusteellisempaa niin kuin rakentelua, mitä aika monellakin DI-alalla on, mutta ehkä enemmän myös tuolta sähkö- ja koneen puolelta saattaa löytyä. Eli tehdään myös niin kuin oikeastaan tuotannon sieltä softapäästä ihan niin kuin sinne hardware-päätyyn kaikenlaisia erilaisia juttuja. Joo. Mikä sun mielestä on siinä valikoimassa niin kuin kiinnostavinta ja mikä sitten taas toisaalta haastaa? No haastamisesta ainakin matikka on tähän mennessä haastanut. Että, no just lukiomatikasta tuli vähän sellainen fiilis, että tämä oli ihan kivaa ja jatketaan samaan malliin, mutta yliopistomatikka hajotti aika pahasti. Sieltä tulikin vähän yllärinä sellaisia juttuja, mitä ei tiennyt, että on niin kuin millään tavalla mahdollisia matikassa. Joo. Mutta sitten taas siltä toiselta puolelta, niin kuin kiinnostavuuden puolelta, niin ehkä voi lähteä siitä, että mitkä on ollut parhaita kursseja. Ja ne just löytyy sieltä softapuolelta, mutta myös sieltä hardware-puolelta. Eli no yksi mun lemppareista, ja mitä mä oon myös jonkin verran nyt myös käyttänyt, oli Pythonin peruskurssi, jossa me tehtiin erilaisia pieniä koodausprojekteja ja lähdettiin siitä sitten saamaan myös vähän niin kuin sellaisia yleisiä koodauksen perusteita itsellemme. Ja siinä nyt mä oon tehnyt jotain ihan muutamia pikkukoodeja niin kuin omalla ajallakin ja tehnyt Pythonilla muutaman Discord-botin myös kavereiden servereille. Mutta ehkä loppujen lopuksi lempikurssi, mitä tähän mennessä on ollut, oli sellainen kurssi kuin Sähköpaja. Se oli vähän niin kuin sellainen projektikurssi, jossa rakennetaan yksi iso projekti ja siinä samalla ehkä opitaan vähän eri pieniä sellaisia asioita, mitä yleisesti tarvii varsinkin jossain prototyyppien tekemisessä tai tällaisessa. Ja meidän ryhmän projektina oli sellainen elektroninen pöytäfutis, josta tuli tosi siisti, sitä pystyi ohjaamaan niin kuin kännykällä Bluetoothin kautta ja se laski automaattisesti maalit. Ja molemmilla pelaajalla oli yksi jalka, jota ne kontrolloi silleen niin kuin omalla puolellaan. Se pystyi menemään jalkaan niin kuin periaatteessa ihan minne vaan siitä omalta pöydän puolelta. Ja se oli sellainen projekti, mikä on nyt niin kuin jäänyt tosi hyvänä mieleen ja hauskana, että vaikka siinä loppupäässä niin tehtiin itse asiassa tosi pitkiä päivää, mentiin suunnilleen joka päivä sinne sähköpajalle tekee niitä hommia ryhmän kanssa, niin silti jäi tosi sellainen hyvä fiilis siitä, että saatiin oikeasti meidän mielestä ihan hieno projekti tehtyä siitä. Joo. Millaiselle ihmiselle tämä ala sitten sopii? Tässä on mun mielestä oikeastaan 2 eri tyyliä, mitä voi lähteä hakemaan niin kuin näiltä opiskeluilta. Yksi on se, että ei oikein tiedä välttämättä, mitä vielä haluaa teknologian opiskeluilta. Tietää, että haluaa ja on kiinnostunut opiskelemaan teknologiaa, mutta ei välttämättä tiedä, että tämä yksi osa-alue on mulle niin kuin sellainen juttu, mitä mä haluan niin kuin loppuelämän ajan tehdä. Esimerkiksi tietotekniikassa tulee paljon koodausta ja paljon ehkä fysiikkaakin. Ja sitten taas jossain sähköpajalla tulee paljon fysiikkaa ja tosi paljon rakentelua. Mutta sitten taas tämä informaatioteknologia ja ehkä myös se automaatioteknologiakin niin yhdistelee aika hyvin ja ottaa sisään kaikkia näitä eri osa-alueita. Ja siitä pääsee vähän näkemään sitä, että mikä on niin kuin se juttu, mikä itse kiinnostaa sua eniten. Ja sitten lähtee niin kuin sitä ehkä painottamaan muissa opinnoissa eteenpäin. Joo, sitten toinen on tosiaan se, että jos niin kuin oikeasti tietää, että haluaa ehkä työskennellä niin kuin tiettyjen aiheiden parissa tai on muutenkin kiinnostunut sellaisesta tiedonsiirto ehkä fysiikasta, kun yliopisto-opinnot on nyt vähän niin kuin
tällaisia teoreettisempia kumminkin. Niin siinä kohtaa totta kai kannattaa lähteä suoraan niin kuin tälle alalle hakea sitä kokemusta ja osaamista siihen. Joo. Miten paljon sinne tutkinnon sisällä pystyy sitten ohjaamaan niitä omia opintojaan kiinnostuksen kohteiden mukaan? Onko teillä sivuaineita esimerkiksi millä tavalla? Sivuaineita löytyy tosi hyvin ja mä en itse asiassa omasta sivuaineesta hirveästi edes vielä tiedä, että mitä mä lähden hakemaan. Mä oon sen tällä hetkellä opintosuunnitelmaan merkinnyt kansainvälisenä sivuaineena, että sellainen puoli vuotta vaihdossa on ehkä tuossa jossain kohtaa vielä esillä, mutta tosi hyvin noita varsinkin Aallosta löytyy. Voi ottaa mun mielestä artsia ehkä joillain rajoituksilla. Kauppista saa mun mielestä myös tosi vapaasti ja teknologiasta oikeastaan niin kuin ihan mitä vaan haluaa. Ja kurssilajitelma on myös tosi kattava, että sieltä voi vapaa-valintaisinkin opintoihin ottaa tosi moni eri, vaikka jos lähtee kieliin opiskelee, voi lähteä just niitä omia kiinnostuksen kohteita hakemaan myös sinne. Tosi kattavaa. Eli tämä on tavallaan vähän niin kuin generalistiala, jossa voi sitten kuitenkin suunnata sitä omaa osaamista opiskelujen aikana. Joo, oikeastaan se on just niinku hyvä siinä mielessä, että tässä on mahdollisuus pitää sitä sellaisena generalistialana, tai sitten on mahdollisuus niinku lähteä tosi syvälle sinne niinku tiedonsiirron pariin. Että voi vaan niinku katsoa vähän, että okei, tiedonsiirto ei välttämättä mua ihan superisti kiinnosta, mutta nyt mä saan niinku tästä nämä kaikki teknologian alan ainekset omaksi hyödykseni, mutta sitten taas voi myös lähteä sinne syvään päähän suoraan. Joo. Minne sä oot muuten miettinyt, että sä lähtisit, jos sä menisit vaihtoon? Tällä hetkellä mulla on oikeastaan sitä Itä-Aasiaa ollut mielessä, että Japania, Koreaa tai Kiinaa. Ja vielä vähän katsoa. Mun opintoavustaja on Kiinasta ja se totta kai lähti mua ajamaan suoraan jotain aerospace engineeringia. Mä olin sillä vähän niin kuin ehdotolla ja se oli lähtenyt mua suoraan laittaa Pekingin yliopistoon vaihtoon, mutta vähän toi yleisesti niin kuin en tiedä loppujen lopuksi, että kuinka paljon Kiina maana lähtee houkuttelemaan mua, että ehkä 2 muuta vaihtoehtoa sen puolelta. Yleisesti mä haluan vaihtovuodelta, tai vaihtopuolelta vuodelta, jos sinne lähtee, niin jotain vähän eri kuin ihan vaan länsimaista kulttuuria. Joo. Euroopassa loppujen lopuksi kulttuurissa on sellaisia vivahteita kaikissa maissa, mutta yleinen kulttuuri on aika pitkälti sama niin kuin Australiassa ja Amerikassa myös sellainen perus länsimäinen kulttuuri, mutta ehkä just siellä Itä-Aasiassa niin jotenkin lähtisi hakemaan niin sellaista ns-puhdasta erilaista kulttuuria. Se on kuitenkin vähän niin kuin rauhallisempi verrattuna vaikka johonkin Etelä-Amerikkaan tai muuhun tällaiseen. Milloin yliopistossa kannattaa lähteä vaihtoon, jos haluaa? Yleisesti sanotaan tokan vuoden loppu tai 3. vuoden alku. Mä nyt oon vähän plänäillyt tätä silleen, että saattaisi tehdä kandin johonkin 3,5 vuoteen, niin lähtee ehkä jossain 3. vuoden loppupuolella tai 3. vuoden alkupuolella vaihtoon. Sitten totta kai niin kuin maisterivaiheessakin on ihan hyvä chanssi lähteä. Jos ei eka kertaa, niin voi myös toista kertaa lähteä sitten vaihtoon siinä kohtaa. Okei, joo. Mennään työelämään. Millaisia vaihtoehtoja työelämässä on tällä alalla? No yleisesti, jos miettii teknologiaa, niin sitähän nyt löytyy kaikkialta. Ja jos me just puhuttiin siitä, että tämä on vähän ehkä sellainen mahdollisesti generalistinen ala, niin totta kai tarpeita löytyy vähän kaikkialta. Mutta jos lähtee enemmän niin kuin just tähän alaan miettimään, niin ehkä sen ihan niin kuin tämän alan erikoisuuksien kautta niin löytyy myös tosi hyvin erilaisista paikoista töitä. Jos mietitään vaikka, mitä tällä osaamisella voi lähteä tekemään. Yksi sellainen tosi geneerinen homma on erilaiset sensorit. Esimerkiksi valo kulkee sähkömagneettisen säteilyn kautta, infrapuna kulkee sen kautta, ääni kulkee sen kautta.
Ja ihan niin kuin siinä opiskelussakin voi lähteä varsinkin maisterivaiheessa erikoistumaan vähän niin kuin aaltojen eri taajuuksiin. Esimerkiksi ääni on yksi sellainen, mitä tarvitaan tosi monessa eri paikassa. Siitä on myös pari erilaista maisteriakin mun mielestä löytyy äänen tunnistukseen liittyvää ja sitten löytyy myös ihan perusakustiikkaan liittyvää. Ja no sensoreita nyt tarvii ihan kaikkialla melkein, niin niihin osaamista löytyy aika hyvin tältä alalta. Sitten totta kai yksi sellainen perusjuttu, mikä tuli myös tästä informaatioteknologian peruskurssilla tosi hyvin esiin ja sen historiasta, se, että ehkä loppujen lopuksi kuitenkin se ykkösperinteisin ala liittyy siihen ihan perustiedonsiirtoon. Onko se sitten niin kuin tietokoneiden välillä vai onko se mobiililaitteiden välillä vai minkä välillä se nyt onkaan. Mutta varsinkin mobiiliverkot tuli silloin siinä kurssilla tosi hyvin esille. Että niitä voi totta kai lähteä sitten myös aina vetää sillä omalla työuralla. Joo. Jos sitten miettii tällaisia niin kuin ihan sellaisia perus niin kuin ikään kuin perinteisiä firmoja tai työnimikkeitä, mihin tältä alalta voi sitten työllistyä, niin millaisia ne olisi? No sellainen perusjuttu, mitä yleensä vastavalmistuneille insinööreille käy, on, että niistä tulee jonkinnäköisiä mahdollisesti analyysiin tai tutkimustyöhön lähteviä tyyppejä. Että sieltä voi löytyä ihan perusanalyysti tai konsultantti tai joku tällainen, mihin ikinä meneekään. Ja sitten totta kai siitä voi lähteä menemään ylöspäin. Nämä on varmaan ne oikeastaan kaksi perushommaa. Et tästä voi myös tulla aika hyvin joksikuksi spesialistiksi. Voi erikoistua tosi paljon, niin kuin, no esimerkiksi vaikka siihen akustiikkaan tai audioon, niin voi olla joku audiospesialisti tai joku tällainen. Ja totta kai aaltojen eri taajuuksille löytyy aina eri spesialisteja aaltojen eri muodoilla, niin näistä kaikissa saa varmasti niin kuin oman spesialistinimikkeensä, jos siihen lähtee erikoistumaan. Joo, asiantuntijoita on vaikka hevoset söis. Just näin. Miten hyvät työnäkymät tällä alalla on? Sanoisit, että tämä on sellainen ikään kuin kasvuala tai tulevaisuuden niin kuin ala? Mä sanoisin, että teknologian aloista niin informaatioteknologia, tällainen ainakin mitä me täällä opiskellaan, niin on itse asiassa keskimääräistä suuremmassa kasvussa, koska tähän liittyy se, että just niin kuin mä sanoin tuossa, siinä peruskurssilla tuli esiin sitä historiaa ja sitä, että aiemmin just mietittiin sitä, että tietokoneiden välillä siirtyy tieto tai mobiililaitteiden välillä siirtyy tieto, mutta mitä nyt hiljalleen alkaa tulla paljon enemmän ja varmasti eksponentiaalisesti myös kasvaa, on se, että miten tieto siirtyy ympäristöstä meidän tietoomme ja miten me käsitellään sitä. Esimerkiksi, no itse asiassa just tuossa nyt vaihtui toi hakukohde, eli se mihin mä hain automaatio- ja informaatioteknologia, siihen ei enää pysty hakemaan, nykyään pystyy hakemaan pelkästään suoraan automaatioon tai informaatioon. Joo. Ja siinä samalla vaihtui myös vähän noita kursseja, mitä siellä tuli. Ja siinä jotenkin huomaa myös sen alan muutoksen niin kuin siihen suuntaan, mitä mä just sanoin. Eli jotkut sellaiset perustiedonsiirtokurssit vaihtuu esimerkiksi machine learningiin ja koneoppimiseen ja AI:n rakentamiseen ja tällaiseen. Ja nämä on just sellaisia kursseja, mitä tarvii siihen, jos me lähdetään hakemaan tietoa ympäristöstä, niin nämä on just sellaisia kursseja, mitä me tarvitaan siihen, että me pystytään käsitellä sitä tietoa ja saada se käytettävään muotoon. Joo. Miten helppo tältä alalta on sitten löytää esimerkiksi oman alan kesätöitä opiskelijana? Oman alan töitä löytyy ainakin täällä niin kuin Aallon puolella löytyy itse asiassa yllättävän hyvin siinä mielessä, että tosi moni tällainen teknologian yritys on ensinnäkin tuolla Otaniemessä päin tai jossain täällä Espoossa niin kuin tekemässä näitä hommia. Otaniemessä on esimerkiksi tosi paljon firmoja, jotka on just niin kuin Aallosta tulee työntekijöitä tai ne on aaltolaisessa startannut ne ja lähtee sitten niin kuin rakentaa tällaisia eri teknologian rakenteluhommia ja konsultointia ja mitä lieneekään.
Niin Aallossa näitä löytyy itse asiassa tosi hyvin. Ja no itsekin nyt on itse asiassa mun mielestä melkein yllättävän hyvin saanut kesätyötä, vaikka periaatteessa vasta 1 vuoden on opiskellut ja toinen vuosi edessä, niin silti sain niinku, IT-nimikkeellä töitä, että olen aika tyytyväinen siihen ja yllättynyt melkein siihen, että kuinka hyvin näyttää siltä, että kesätöitä on tarjolla. Onko Otaniemestä muodostumassa Suomen Piilaakso? Kyllä se vähän niin kuin hiljalleen alkaa siltä enemmän tuntua, ja ennen kuin mä tulin yliopistoon, niin ei mulla ollut oikeastaan niin kuin mitään sellaista kuvaa, mutta nyt kun pidemmälle on mennyt opiskeluja ja kuunnella tarinoita ja katsonut mitä siellä tapahtuu, niin yksi mikä tulee ensimmäisenä mieleen on se, että mä kävin yhdessä seminaarissa tuossa hetki sitten ja siellä puhuttiin Suomen satelliiteista ja ensimmäisestä satelliiteista, mitä Suomi on tehnyt Aallossa. Mun mielestä rakennettiin just Aalto 1, eka satelliitti, mitä Suomi on laittanut ilmoille. Niin siinä samalla sen rakennustarinan aikana niin tuli sellainen juttu esiin, että nyt Suomella, en tiedä olisiko joku 20 satelliittia, 40 satelliittia, jotain siitä väliltä mun mielestä, mitä me ollaan muiden maiden kautta laukastu sitten ilmoille ja avaruuteen saakka. Niin oikeastaan mun mielestä kaikki paitsi ehkä 1 satelliiteista on rakennettu Otaniemessä. Joo. Joka oli mun mielestä sellainen tosi omituinen ja vähän niinku ihmetyttävä statistiikka. En olisi niinku lähtenyt ajattelemaan sitä, mutta nyt kun niinku tämä kuva Otaniemestä sellaisena teknologian kehtona alkaa rakentua, niin hiljalleen sitäkin niinku alkaa uskoa. Millainen sun unelmatyö olisi? Unelma olisi päästä jollain tavalla duuniin avaruusteknologian kanssa. Ja just nyt kun puhuttiin Otaniemestä, niin sinänsä ihan hyvät aloitusaskeleet on jo ottanut ihan silleen, että on Aaltoon hakenut. Mutta totta kai Suomesta löytyy jonkin verran näitä satelliittirakentajia nyt, ja varmaan tulee jonkin verran lisääkin näitä. Mutta jos miettii esimerkiksi tonne ESAlle, European Space Agencylle, jos miettii työntekijöitä, niin loppujen lopuksi aika harvalla on maisteri, suurimmalla osalla on kandi, olisiko 75% ollut statistiikka. Okay. Että se on vähän just sellainen suomalainen juttu, että suurempi osa tekee sen maisterin myös sitten loppuun saakka. Totta kai täällä löytyy tosi hyvä tuki myös siihen valtion kannalta ja yleisesti yhteiskunnan kannalta. Niin se on myös sellainen ulkomaalainen mahdollisuus, mihin voisit lähteä, ja kaikista eri maista löytyy totta kai erilaiset omat chanssinsa. Kiinnostaako sinua avaruusteknologiassa erityisesti just satelliitit vai sitten niin kuin yksi tällainen tulevaisuusjuttu, josta moni lapsena haaveilee, on esimerkiksi avaruusmatkailu, siihen liittyvä teknologia? Avaruusmatkailu on ehkä niinku sellainen yleinen oma unelma, ja sellainen yksi juttu, mitä mulla on ollut aina mielessä, on se, että mulla on niinku elämässä yksi unelma, se on vaan yleisesti niinku päästä avaruuteen jollain tavalla. Mä toivon, että niinku, totta kai olisi siisti, jos se olisi työn kautta, mutta realistisesti niinku chanssit semi-pieniä. Ehkä chanssit kasvaa tulevaisuudessa, mutta en mä mitään ihan niinku räjähdysmäistä kasvua loppujen lopuksi näe. Mutta avaruusturismi niinku koko ajan kasvamassa, siinä tulee sit mahdollisuuksia maksaa niinku päästä sinne. Mutta oman alan kannalta niin satelliitit on niinku ehkä sellainen ykkösjuttu, mitä sit sillä osaamisella voi lähteä tekemään. Just niinku tiedonsiirtoon liittyen, niin satelliiteissa on just niinku oikeastaan kaikkea sitä, mitä tässä opiskellaan. Eli löytyy tiedonsiirtoa satelliitista maan välillä ja löytyy sensoreita, mitä satelliittiin pitää laittaa ja kaikkea tällaista. Fysiikkaa siihen, että miten se saadaan sinne kiertoradalle. Ja... Joo. Vai meneekö se ohi teidän tekemisestä? No se menee ehkä vähän ohi meidän tekemisestä. Se on just sitä enemmän sitä aerospace engineeringia. Joo. Ja miten nämä erilaiset materiaalidynamiikat, fluid-dynamiikat toimii ja muut tällaiset. Joo. Sä oot tekniikan alan opiskelija ja tunnet vähän tätä Aallon teekkariskeneä.
Kaikkiin yliopisto-opiskelijoihin oikeastaan liittyy, mutta erityisesti teekkareihin tällainen mielikuva runsaasta alkoholin käytöstä. Pitääkö se paikkaansa ja voiko teekkarikulttuurista nauttia ilman alkoholia? Joo, tosiaan itse en alkoholia juo, mutta se ei ole mikään sellainen vahva ei alkoholilla, että en niin kuin ikinä haluaisi assosioida sellaisten henkilöiden kanssa, jotka juo tai muuta. Ei vaan niin kuin sellainen fiilis ollut ikinä aloittaa juomista tai muutenkaan juoda. Mutta yleisesti totta kai yliopistossa on aika paljon bileitä ja yleisesti ehkä opiskelijakulttuuri myös vapaa-ajan osalta keskittyy jollain tavalla siihen, että niin kuin käydään bileissä ja siellä juodaan ja näin edelleen. Mutta siihenkin totta kai niin kuin hiljalleen muutossa tulossa. Kyllä mäkin olen niin kuin sitseillä käynyt, enkä siellä mitään juonut. Siellä on aika hyvin niin kuin aina jotain alkoholitonta vaihtoehtoa tarjolla tai muuta tällaista. En tiedä, olisiko ollut 15 vuotta sitten niin kuin samalla tavalla. Et ihan siistiä nähdä myös siihen suuntaan tällaista muutosta. Mutta jotenkin niin kuin myös oman kaveriporukan osalta, niin mun mielestä meillä on aika hyvä ymmärrys siitä, että totta kai suuri osa juo, mutta aika melkein monessa yhteydessä, kun me toisiamme nähdään, niin se ei mitenkään liity juomiseen, vaikka oltaisiin niin kuin sellaisissa iltapileissä, missä voisi yleisesti kuvitella, että vedettäisiin sellaiset puolikännit vähintään. Sitähän on uutisoitu, esimerkiksi Hesari on kirjoittanut paljon tällaisesta sober curious-ilmiöstä, joka tarkoittaa sellaista, että ei ole mitään niin kuin isoa vakaumuksellista syytä siihen, että ei käytä alkoholia, mutta on vaikka ihan vaan kyllästynyt johonkin krapulassa olemiseen lauantai-aamupäivinä ja sen takia sitten niin kuin lopettanut juomisen. Oletko sä koskaan tuntenut yliopistotapahtumissa sit niin kuin painetta siihen, sellaista sosiaalista painetta, että pitäisi käyttää alkoholia? Painetta mulla ei kyllä ikinä ole ollut. Ehkä niin kuin ainoa sellainen juttu, mitä mä oon jollain tavalla nähnyt, on se, että ihmisten sellainen henkinen tai kommunikaation taso on niin kuin, vähän eri tasolla siinä kohtaa, kun ne on juonut. Ja ne on vähän niin kuin omassa maailmassaan niiden kanssa, jotka on myös juonut. Ja siinä kohtaa itse on vähän niin kuin vaikeampi lähteä ymmärtää sitä niiden kommunikaatiota ja niiden tilaa. Mutta sille yleisesti en mä ole mitään painetta kokenut. Ehkä enemmän sellaista omasta niin kuin sisimmästä itselle laitettua mahdollista painetta, mutta ei se niin kuin ikinä ole hirveästi mua haitannut. Joo. Sulla ja sun kavereilla on tällainen opiskelijajärjestö prokkis kuin Aalto Gamers. Kertoisitko vähän siitä ja millainen sun rooli on siinä? Joo, no voidaan vaikka lähteä ylhäältä, eli koko järjestöstä ja sitten mennä alaspäin mun rooliin. Eli tosiaan Aalto Gamers, me ollaan ainakin, mitä me aina sanotaan, niin Pohjoismaiden suurin opiskelijoiden e-sportsjärjestö. Ja no se nyt on sen takia, että ei ole suurempaa löydetty, niin sanotaan, että tää on se isoin täällä, mutta meillä on itse asiassa mun mielestä tosi hyvä porukka ja tosi hyvä missio, mitä me ollaan lähdetty vetää eteenpäin. Eli vaikka jotkut järjestöt ja järjestäjät haluaa ehkä niinku tehdä silleen, että järkätään tapahtumia siinä mielessä, että kaikki pääsee pitää hauskaa, mutta myös silleen, että saadaan niinku järjestölle rahaa kerättyä niiden tapahtumien kautta ja tyypit tulee sinne maksaa osallistumismaksuja tällaisen. Ja sitten ehkä järjestö vetää niin kuin hallitukselle tai jollekin 2-3 kertaa vuodessa sellaisen niin kuin kunnon virkistysillan ns. Mutta mä itse asiassa tykkään siitä tosi paljon, että meidän targetti ei ole niin kuin hirveästi kerätä itsellemme mitään virkistysiltoja, se on enemmän kerätä niin kuin kokemusta meille ja se ilo oikeasti tulee siitä, että me nähdään tyypit iloisena, kun ne pääsee osallistumaan meidän turnauksiin, jotka on periaatteessa aina ilmaisia. Niin kuin isoissakin turnauksissa me just järkättiin esimerkiksi League of Legendsin
opiskelijoiden SM-kisat, tuossa olisiko kuukausi sitten suunnilleen ollut, niin ilmainen turnaus, ei mitään osallistumismaksua, 2 tonnin price pooli, kaikki niinku oikeastaan sponsoreilta saatu. Ja saatiin tosi hyvin palautetta, varsinkin finaalipäivää osallistujilta, että nyt koronan jälkeen ollaan pystytty järkkää taas live-eventtejä, niin se oli monelle myös niinku eka kerta, kun ne pääsee näkemään toisiaan mahdollisesti, varsinkin siellä niinku live-tapahtumassa pääsi pelaa yleisön edessä. Tämä on myös niinku mahdollisesti joidenkin sellaisten pelaajaurien ekat askeleet, mahdollisesti myös live-yleisön edessä. Ja sitten tosiaan saatiin tosi hyvin hyvää palautetta, ja ollaan saatu sen jälkeen nyt tässä niinku kuukauden aikana myös jonkin verran yhteydenottoja sit oikeasti niinku firmoilta. Esimerkiksi, no en tiedä lähdenkö ihan hirveästi loppujen lopuksi paljastelemaan, että niinku mitä on tullut, mutta just niinku ihan oikealta niinku Suomen eSports eri turnausten järjestäjiltä ja lanien järjestäjiltä, että hei, haluatteko tulla järkkää meille jonkun tällaisen turnauksen, tai haluatteko tehdä yhteistyötä meidän kanssa silleen, että te voitte järkätä vaikka tämän finaalipäivän tai muuta tällaista. Joo. Pidetään vaan tämä no free ads-linja. Mutta minkä verran siellä teidän League of Legends-turnauksessa oli sitten osallistujia? Meillä oli tosiaan jaettu se vähän niin kuin 2 osaan. Eka päivä oli lauantaina, kauniina päivänä, mutta kaikki kotaan pääsi kuitenkin pelailemaan. Eli eka päivä oli vähän niin kuin sellainen online-turnaus, karsinnat siihen oikeaan finaalipäivään. Ekana päivänä olisiko meillä ollut 17 keskimäärin 6 hengen tiimiä, ja en osaa tarpeeksi nopea matikalla laskea, että mitä siitä tulee, mutta jonkin verran osallistujia siinä ja katsojia ihan hyvin siellä Twitchin puolella. Sitten taas... Eli yli 100 pelaajaa. Joo. Että tuossa CS:GOn puolella meillä on ollut myös enemmän, se nyt Suomessa on yleisesti vähän suositumpi, niin ihan ymmärrettävää, mutta sen verran meillä oli tohon. Ja sitten finaalipäivä oli tosi suosittu just sen takia varmasti, että no 1 on opiskelijoiden SM-kisat ja 2 tää oli eka live-tapahtuma tosi pitkään aikaa. Ja sinne me tosiaan myös katsojille me NS myytiin ilmaisia lippuja. Meillä oli sellainen lippusysteemi, mutta kaikki liput oli ilmaisia sinne, ja me laitettiin, olisiko ollut 4 kertaa yhteensä lisää sinne lippuja, koska ne aina myytiin loppuun sen takia, että me saatiin tosi hyvin markkinoitua sitä kautta sitä tapahtumaa, että kaverit sanoi kavereille ja ne kaverit sanoi sitten taas eteenpäin kavereille. Ja saatiin silleen hypeä siihen tapahtuman ympärille, että meillä oli totta kai myös hyvä tapahtuma siihen rakennettu, ei se muuten olisi toiminut. Tarjottiin ruokaa ilmaiseksi ja totta kai hyvä venue ja mitä kaikkea. Missä se oli? Tuolla alla on sellainen tosi hyvä tila, Design Factory, please, toivon, että päästään sinne uudelleenkin. Ilmanen meille, alo-opiskelijoille, ihan mahtava, niin kuin, että yliopisto järkkää tällaisia hommia meille. Joo. Mikä sun rooli on tässä järjestössä? Joo, eli mä oon ainakin tämän vuoden hoidan markkinointia, ja se ei pelkästään meinaa niin kuin sitä, että mä teen jotain niin kuin nimenomaan markkinointiin tarkoitettuja tekstejä ja tällaisia. Periaatteessa kaikki, mikä menee sosiaaliseen mediaan meidän tileille, niin menee mun kautta. Ja mä oon yleensä siellä, jos ei välttämättä sosiaaliseen mediaan mene jotain markkinointiin, niin mä oon vähintään niin kuin spellcheckerinä siinä välissä. Joo. Ja se on koitunut yllättävän hyväksi myös meille systeemiksi, että mä oon vähintään niin kuin aina siinä välissä. Se on mun niin kuin tämän vuoden rooli. Aiemman vuoden mä olin vähän niin kuin sellaisena community managerina, mutta loppujen lopuksi se homma oli aika niin kuin, joka paikan höylän duuni. Joo. Ja katsotaan, mitä seuraavat vuodet tuo. Meiltä lähtee
pari tyyppiä vaihto-opiskelee ja osa aina valmistuu, niin en tiedä. Katsotaan mihin rooliin sitten seuraavan vuonna. Ellei kiinnostusta ole liikaa, että mut äänestetään ulos, mutta en mä usko. Kyllä mä oon ihan hyvin duunia siellä tehnyt ja varmaan ura jatkuu ja oma kiinnostuksikin jatkuu siinä puolella. Milloin tää on perustettu? Olisiko ollut 2015-14, Okei. eli tosi tuore yhteisö. Alussa löytyy myös sellainen järjestö kuin Polygame, jolla on sitten omat tilat, johon sääntöjen takia me ei valitettavasti päästä, koska sieltä saa varata pelkästään Hoasin asukkaat. Okei. Niin itsellään sitä tilaa, joka on vähän tyhmää, mutta minkä sille voi. Niin ne on mun mielestä vähän pitempään ollut elossa ja niillä tosiaan se oma tila löytyy, mutta ne ei ihan hirveästi mitään tapahtumia järkkäile, varsinkaan niin tällaisia isompia peliturnauksia, että ehkä jotain pienempiä peli-iltoja tai jotain pelitestailuita tai tällaisia siellä tilassa. Mutta meidän homma on vähän niin kuin ottaa sitä laajempaa skaalaa ja rakentaa isompia turnauksia Joo. Suomen skenessä. Ei tarvii opiskella Aallossa, että voi lähteä Aalto Gamersin toimintaan. Joo, ei tarvii. Ja meillä on itse asiassa tälläkin hetkellä yksi meidän hallituksesta, meidän tämänhetkinen just se vähän niin kuin community manager, niin se ei olisi opiskellut missään. Okei. Se on vähän vaan niin kuin kaverina tullut sinne mukaan aluksi ja sitten se on tullut tähän järjestöön mukaan. Joo. Informaatioteknologiasta puhutaan mobiiliyhteyksistä ja nyt Teams-aikana ja koronapandemian aikana on noussut arvoon arvaamattomaan toimiva verkkoyhteys. Yksi sellainen kehityskulku, mikä tässä on nähty, on se, että kun ihmiset haluaa laajempaa kaistaa, niin osa on sitten valmiita sijoittamaan esimerkiksi kiinteisiin verkkoyhteyksiin. Ja se on mielenkiintoinen monissa kaupungeissa, esimerkiksi Kuopiossa, mistä itse olen kotoisin, on vähän niin kuin kilpajuoksu käynnissä siinä, että mikä yritys saa rakennettua valokuidun ekaksi. Miten sä näet sen? Onko tulevaisuuden ratkaisut verkkoteknologiassa kiinteitä vai langattomia? Ainakin lähitulevaisuuden tulee olemaan kiinteitä ja loppujen lopuksi sellaista, varsinkin jos mietitään niin kuin omia asuntoja, niin superstabiilia langatonta systeemiä voi olla ainakin lähitulevaisuudessa vaikea rakentaa. Sitten jos miettii totta kai myös näitä niin kuin vaikka vanhoja taloja, mitä just vaikka täältä jostain Helsingistä löytyy, niin niihin nyt ei tietenkään niin kuin ihan helposti mitään kiinteitä hommia saa, että ehkä niin kuin näillä alueilla tulee just paljon enemmän tätä niin kuin langatonta keskittymää, mutta varsinkin kehittyvillä alueilla, joita nyt tulee, niin on aika varma, että se langallinen on nyt jonkin verran parempi ja tulee olemaan se ratkaisu tälleen lähitulevaisuudessa ehkä myös vähän pidemmällekin. Pitää katsoa, miten teknologia lähtee kehittymään, mutta tämä on ainakin mun ennustus tässä kohtaa. Joo. Näissä mobiiliratkaisuissa 5G on sellainen, mistä puhutaan nyt paljon. Varsinkin operaattorit ja puhelinyritykset ja puhelinvalmistajat markkinoi todella paljon 5G:tä ja siinä ehkä on jäänyt kuitenkin sitten ihmisille vähän epäselväksi, että mikä se ero loppujen lopuksi on vaikka 4G ja 5G-yhteyden välillä. Jossain vaiheessa 5G-asemia on syytetty myös koronaviruksen levittämisestä, mutta mikä tämä on niin kuin tämä merkitsevä ero? Joo, vaikea tällaista koronavirushommaa lähteä miettimään, koska loppujen lopuksi teknologiahan on aika pitkälti samantyylistä. Eli sähkömagneettisia aaltoja sieltä lähtee. Ja ehkä sellainen simppeli versio tästä on se, että 5G on nopeampi ja siinä on pienempi latenssi, mutta se ei kanna niin pitkälle joltain tukiasemalta. Se meinaa sitä, että jos me halutaan hyvä 5G-verkko, niin niitä tukiasemia pitää rakentaa enemmän. Se on se simppeli versio. Sitten jos lähdetään vähän niin kuin pikkusen pidemmälle, ei superpitkälle, koska muuten puhutaan monta tuntia, niin
tietenkin näiden teknologioiden välissä on jotain sellaisia myös ihan protokollaparannuksia ns. Eli 5G:ssä pystyy esimerkiksi leikkiä vähän aaltojen kanssa siinä mielessä, että lähetetäänkö minkä vaiheista aaltoja ja lähetetäänkö silleen, että lähdetään pelkästään vähän niin kuin aaltokaaren yläpuolella olevaa aaltoa silleen, että 5G-aaltoa lähetetään vähän niin kuin silleen, että aalto on aina oma itseisarvonsa. Ja tällaisia pikkuparannuksia löytyy sieltä just protokollapuolelta. Mutta sen lisäksi, kun mennään aallontaajuuksissa ylöspäin, mitä 5G:ssä tehdään, niin se meinaa sitä, että niiden aaltojen kantamat ei ole niin pitkiä. Ja sen takia just niitä 5G-asemia tarvitaan eteenpäin, että saadaan sellainen hyvä verkko. Mutta tosiaan 5G siis tosi hyvä teknologia, mutta se vaan vaatii sen infrastruktuurisijoittamisen, että se saadaan toimimaan järkevästi. Eli tarkoittaako tämä käytännössä sitä, että esimerkiksi maaseutumaisessa kunnassa asuvan Riitta-tädin ei välttämättä kannata laittaa niitä ylimääräisiä euroja siihen 5G-liittymään? Joo, tällä se oikeastaan on, että jos miettii yleisesti niin kuin Suomen asumisen kehitystä, niin ehkä hitaasti aletaan myös, no totta kai kaupungistuminen jatkuu ja varmasti tulee jatkumaan jollain tavalla, ehkä hidastuu, ehkä kasvaa, paha sanoa, mutta jotenkin mä näkisin myös, ainakin täällä pääkaupunkiseudulla tuntuu siltä, että sellaisia lähiöitä tulee koko ajan niin kuin lisää ja lisää ja tällaisia pieniä kehittyviä alueita, joista saadaan niin kuin, vähän niin kuin keskikokoisia kaupunkikeskuksia. Ja tällaisilla alueilla 5G toimii aika hyvin just tällaisille asumiskeskittymille, johon saadaan sitten rakennettua aika helposti se infrastruktuuri ja sillä tavalla sitten saadaan ne 5G-yhteydet toimimaan hyvin. Joo. Puhutaan lopuksi vielä vähän itse ajavista autoista. Se on sellainen kehittyvä teknologia, jossa tehokas ja reaaliaikainen informaatioteknologia on avainroolissa. Mutta miltä sun mielestä näyttää, milloin meidän tiet täyttyy autoista, joita kuljettajan ei tarvitse ohjata? Joo, Suomessa tämä kehitys on itse asiassa aika niin kuin maailman tasollakin aika kovaa niin kuin itse ajavien autojen osalta. Että täällä on niin kuin muutama yritys, jotka ajaa aika paljon jo tätä asiaa ja yrittää kehittää sitä eteenpäin. Niin kyllä siinä totta kai vielä jonkin verran on. Ja se, että me saadaan oikeasti niin kuin itse ajavat autot ajamaan itseään teille, niin se vaatii myös aika paljon infrastruktuuria. Vähän samalla tavalla nyt kuin 5G:ssä, niin tässäkin se infrastruktuuri tulee esiin. Yksi, mikä mulla tulee mieleen, niin jos vaikka on tuolla Espanjassa, niin tää on niin kuin jäänyt mulle hyvin mieleen se, että siellä kaikki tiet näyttää tosi hienoilta ja tälleen, mutta 1, siellä on tietullisysteemi ja 2, siellä on paljon tieystävällisemmät säät kuin Suomessa. Että meidän pitää aika paljon näitä erilaisia korjauksia täällä tehdä meidän tieverkostoon. Niin siinäkin pitää niin kuin jollain tavalla miettiä, että mistä näitä sit oikeasti lähtee tulemaan ekana teille. Että Suomea mä en loppujen lopuksi, vaikka me ollaan kehityksessä aika pitkällä, niin Suomi ei varmaan ole mikään niin kuin ekoista paikoista, missä näitä alkaa näkee ehkä vähän yleisemmässä käytössä. Et täällä se periaatteessa mä vähän uskon, että se infrastruktuuri ei ole se, mikä kehittyy eka niin kuin itseään ajavien autojen avuksi. Mä veikkaan, että se on enemmänkin se itseään ajavien autojen teknologia, joka kehittyy sen verran pitkälle, että sitä infrastruktuuria ei välttämättä edes tarvita. Okay. Ja se totta kai vaatii just sitä kehitystyötä vähän enemmän kuin sellaisissa paikoissa, missä on jo aika hyvä infra. Mutta silleen vuosiennusteella, niin paha sanoa. Melkein voisin sanoa, että niinku, ainakin sellaisen suht varman ennusteen, että jossain 20 vuoden sisällä, niin ainakin
ehkä Amerikassa aletaan näkee jo jonkin verran sellaisia autoja, että ne ajaa niin kuin aika lailla täysin itseään, mutta totta kai kuskilla on ratti, jos jotain tarvii tehdä. Tesla nyt pitkälle niin kuin niiden softan kanssa onkin jo, että maantiet menee niin kuin ainakin ihan täysin itseään ajavana, kaupungeissa vielä jotain häikkiä. Mutta siellä mä veikkaan, että infra on kunnossa ja tälleen, niin alkaa näyttää tilanne aika hyvältä. Totta kai tässä on näitä välivaiheita, mitä nytkin on nähdään, on sellaisia pilot assisteja tai muita tällaisia kaistavahteja näitä, mutta siitä jos päästään vielä niin kuin yksi askel ylöspäin, niin siinä kestääkin yllättävän, tai no en mä tiedä, ei välttämättä yllättävän kauan, mutta kyllä siinä niin kuin kehitystyötä pitää kuitenkin saada tehtyä. Joo, ja siinäkin tulee se, että ne todennäköisemmin kulkee ensiksi Kehä ykkösen sisällä kuin ulkopuolella. Joo, just tälleen, että varmasti alkaa sellaiselta NS-trial-alueelta ja pääkaupunkiseutua voisi jotenkin nähdä sellaisena, se saattaa myös olla joku yksittäinen keskusta, esimerkiksi joku Tampereen keskusta tai joku muu kaupunki, missä nyt ikinä sattuukaan tulee joku sellainen koeroni, mutta joku just tällainen yksittäinen alue, katsotaan mitä se menee ja sitten siitä saattaakin jopa mennä niinku vuosia ennen kuin se yleistyy sitten sen alueen ulkopuolelle. Joo. Kiitos Juho, että vierailit tässä ohjelmassa. Yes, ja kiitos kutsusta tähän. Ja kiitos sulle, kun kuuntelit tämän jakson. Ensi kerralla aiheena on oikeustiede, mutta just nyt paras tapa tukea yliopistoon ja sen ylipodcastia on antaa podille Spotifyssa 5 tähden arvostelu. Ensi viikkoon!